tosi hyvä, että saatiin voittoa ja oltiin tietenkin tyytyväisiä, että saatiin 3 maalia, mutta ollaan sitten käyty kuitenkin läpi myös, että mistä hyökkäyspelissä oltaisiin voitu saada vielä enemmän irti ja miten oltaisiin voitu murtaa sitä niiden blokkia ja myös miten oltaisiin erikoistilanteessa saatu enemmän irti. Aika erikoinen niin kuin tapahtuma silleen, että on 2 kertaa putkeen, mutta nyt voidaan tietenkin vähän enemmän viilata sitä meidän pelaamista, että ei tarvitse nyt uudestaan katsoa, niin kuin, että miten Kroatia pelaa, vaan voidaan vaan miettiä, että miten me voidaan pelata tuossa seuraavassa matsissa paremmin, niin se on ollut erilaista. Tulee olemaan mielenkiintoista, että lähteekö ne samalla. Et voi olla, että tulee tolleen tosi alhainen, niin sitä ehkä vähän oletetaan, mutta sitten taas voihan ne yllättää, että niillä on tähän toiseen peliin vähän erilainen taktiikka, että voi lähteä prässäämään tai yrittää enemmän niin kuin vielä hyökätä, että kaikkea yritetään valmistautua. Tietenkin se vaatii meiltä sitten malttia hyökkäyspelissä ja myös, että me oikeasti löydetään ne oikeat tilat, mihinkä syöttää ja oikeat pelaajat, kelle syötetään. Että siinä pitää niin kuin löytää ne tietyt ratkaisut, mitkä sitten murtaa sen blokin. Kroatian kannalta mä luulen, että ne haluaisi, että kenttä ei olisi niin hyvässä kunnossa, että sitten meidän pallollinen pelaaminen kärsi sitä, koska Romania on nyt saanut kyllä ison edun siitä, että niiden kenttä on ollut vähän huonommassa kunnossa. Toivotaan, että on ihan hyvin pelattavissa, mutta kyllä me handlattiin se siellä Romaniassakin sitten loppujen lopuksi.